Tervetuloa katsomaan uutta joulukalenterin videota. Me kuvattiin kesällä Patrician kanavalla video, jossa me pelattiin Lintsillä kaikkia huvipuiston pelejä. Siinä ei käynyt kauhean hyvin. Me voitettiin 1-0 ja 1 me ostettiin. Kyllä. Eli ei kauhean hyvällä menestyksellä. Me ollaan tänään menossa Lontoossa jouluisen huvipuistoon, joka avautuu itse asiassa puolen tunnin päästä ensimmäistä kertaa tänä talvena. Joo, eli tässä videossa me pelataan kaikkia Winter Wonderlandin huvipuiston laitteita. Katsotaan, jäädäänkö miinuksella vai tuleeko jotakin kotiin. Joten laittakaa peukut pyssyyn ja toivotaan, että me lähdetään tänään täällä kokonainen rahasäkki mukana kotiin. Ennen kuin lähdetään tonne huvipuistoon, niin mä haluan kertoa, että tämä video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Idol of Swedenin kanssa. Idol of Swedenillä on nyt 40% alet joululahjatuotteisiin. Siellä on ihan superhyvä valikoima erilaisia puhelintuotteita ja asusteita. Ja mun koodilla Derja15 sä saat vielä siitä 40%:sta 15% alennuksen. Ja ottakaapas vaan, kun mä näytän, mitä kaikkea ihanaa sieltä voi löytää. Mä näytän teille muutaman idean, jota voi hankkia itselle tai läheiselle. Mulla on käytössä näitä erilaisia Idol of Swedenin puhelinkuoria, jotka on ihan best. Mä tykkään näistä peruskuorista, mutta sitten välillä on kiva yhdistää johonkin asuun tämmönen esimerkiksi, missä on tää hihna. Ja joissain näistä löytyy myös esimerkiksi korttikotelo. Ne on superkäteviä ja silloin sä voit jättää vaikka laukunkin kotiin ja ottaa vaan tän kaulaan roikkumaan. Mulla on ollut tää reissussa mukana myös tällainen laukku, joka on myöskin Idol of Swedeniltä. Ja mun mielestä on ihan superkiva, koska tätä voi käyttää vyölaukkuna. Tai sit tälleen, niin kuin mä pidän tätä nytten. Ja tähän voi yhdistää myös tämän AirPods-kotelon. Ja näin myöskin kaikki kulkee lentäessäkin tässä kivasti mukana. Eli jos sulla on joululahja itselle tai läheiselle vielä ostamatta, niin kannattaa ehdottomasti tsekkaa tää alennus. Mä laitan linkin Idol of Swedenin sivulle tonne alle. Ja tässä vielä kertaalleen mun alekoodi. Tää on ihan superhyvä alennus, eli 55% yhteensä mun koodin kanssa noista joululahjatuotteista. Käy tsekkaamassa. Ja nyt me lähdetään tsekkaamaan, että mitä kaikkea siistiä tuolta Winter Wonderlandista löytyy. No niin, nyt saavuttiin tähän portille. Täällä on ihan jäätävä tungos. Joo, tää on aukeutunut tänään, niin katsotaan, miten me päästään pelaamaan noita laitteita. Päästäänkö pelaamaan, koska kattokaa tätä ihmisryysäystä. Siis tää on ihan kuin menisi jonnekin festareille. Hei, älä etuile! Just me tultiin sisään, niin me näin tuossa kolme naista, jotka kantoi tämän kokoisia nalleja ulos täältä. Eli ne oli voittanut ne nallet täältä jo nytte. Eli mulla on iso luottamus, että me saadaan tuolta myös nallet. Niin, me löydettiin tän huvipuiston ensimmäinen peli. Ja tää on tämmönen pallonheittopeli, tuttu myös Lintsiltä. Ui, toi olis ihanaa! Täällä on 1000 kertaa paremmat palkinnot myös kuin Suomessa. Mut nyt kokeillaan. Kaikki peukut pystyy ja tsemppiä Derskatadille. Let's go! Noni, nyt sitä onnea! No! Ei! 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 Oh, oh, oh. Löydettiin seuraava peli ja tää taitaa olla itse asiassa ihan samanlainen kuin toi äskönen. Mutta täällä näyttää olemaan vähän eri palkintoja. Ja koska mä olin niin surkea tässä, niin nyt on sitten Patun vuoro. Can I start? Okei. Okay. Aha. Aha. Nyt! No! Mä voitin! Onneksi nämä pisimmät jonot täällä on näihin laitteisiin. Ja me ei kuvata onneksi täällä, että kuka menee hurjimpaan laitteeseen, koska mä en uskaltais mennä mihinkään, joten jatketaan pelien etsimistä. Tuolla hahmottaa... Voitais jossain laitteessa käydä. No juu. Eikö sulla ole tällainen samanlainen kotona joulukuussa vieressä? Seuraavaksi Wanda-peli. Joo. Jos mä asun numero 3, niin tulee voitto! Okei. Okay. I suggest you to move because I'm not good. No. Nollen mahaa! Zero! Meidän seuraava laite on Catch a Santa. Lähdetään katsomaan. Eli nappaa Santa. Ja tossa lukee, että joka kerta palkinto. Ihanaa.
Vitsi miten söpöi. Täällä on joulupukki löytyy Nalle, tonttu, Petteri punakuono, Vantsa koira, löytyy kissaa, hello hello. Ja sieltä Derska täti, eli täällä on jokainen kerta voitto. Ja Derian tehtävänä on tällä poimia tuolta joku joulupukki ja katsotaan, toivotaan, että sieltä tulee iso voitto. Älä ota sitä eka, ota se. Toi, mä olin ottamassa tätä. Joo, ota. Okei, katsotaan. S. Eli kaikista pienin. Perhana. Tietenkin. Ensimmäinen voitto. Kattokaapas tätä. Tämä pukki maksoi meille 7 puntaa, eli melkein 10 euroa. Eli siinä on pukilla hintaa. Ja nyt jos te kommentoitte tähän kommenttikenttään joulupukki, niin joku teistä saa tämän. Kyllä! Voittaa tommoset banaanit. Siis mennään etsimään. Nyt etsitään ne seuraavaksi. Tää on mun unelmien palkinto. Seuraavaksi meillä on joku Polar Pots-peli, jossa on jälleen kerran ihania leluja siellä tarjolla. Se on patuvuoro pelaa. Put the ball and time. It seems so easy. Yeah, it's easy, but it's difficult. No? Better than next time. You want to play one more? Seuraavaksi meillä on täällä Snowball Bounce ja täällä voi voittaa kivoja tällaisia pyöreitä pallureita. Ja noita on melkein kaikilla täällä. Siis suurin osa, jotka on voittanut, niin niillä on tollaset kädessä. No sit me varmaan voitetaan tohon käteen. Onne käsi. Leuku pystyy! Likeputous! Kauheat painot, kaikki tuijottaa! Okei. Okay. I'm not your friend, bye! Ensimmäiseen laittajaseen, koska mun mielestä on ehdottomasti kaikista siistein. Siis kattokaa, sä laitat VR-lasit päähän ja sä menet tonne ympäri ajelemaan vuoristoradalla. Ihan supersiisti. Toi on tosi makee. Kyllä! Siis tässä laitteessa on tämmönen tarina. Tää on joku äijä. Mä en tiedä kuka hän on ollut tai mitä hän on tehnyt. Selvitetään myöhemmin ja editoidaan videolle. Mutta siis kun sä tuut tänne sisään ennen tota vuoristorataa, niin tänne on tehty kunnon lavastukset maikesta. Siis ihan jäätävä panostus. Eli täällä laitettiin meille tällaiset VR-lasit päähän. Mä en laittanut niitä, koska mä kuvaan. Ja Patrice on tällä hetkellä elämänsä matkoilla. Mitä siellä näkyy? Näkyy vaikka ja mitä. Seuraava peli on niin hieno, että siitä voi voittaa jopa iPhonein. Now the table will make you a winner. Hello guys, come and take it up. We need another big winner. Who's he gonna be? Elikkä noin renkaat oli semmoista, että piti niinku osua kokonaan maahan. Terjali jäi vinohtaina, niin ei tullut kolman voittoa. Mun mielestä kusetus. Joo, ja siis mä sain vielä noin monta siihen. Kelaat, sä oot saanut yhtäkään edes poikittain. Seuraava peli on koripallopeli. Toivottavasti tästä kuuluu jotain, koska täällä on aivan järkyttävää mehtala jälleen kerran. Elikkä jos pato saa 2 palloa sisään koriin, niin voitetaan Nalle. Ja nyt kaikki jälleen kerran peukut pystyyn. Olala! Olala, baby! Ei! Ah, kuinka monta palloa sulla on? Mä luulen, että ne pallot... Yes! Aijaa, no joo, hyvä yritys. Kattokaa ton Nalle ilmettä, toi Nallekin on ihan, että better luck next time, bitch! This is my hand, Mr. Alke. Come on! It's not loading! Okay. Shout out! Onneksi mulla ei ole ilmapallofobiaa. Jep. Okei, okay, heitän. Hyvä! Lisää. Loisti ihan täällä. Ei, sinne meni meidän palkinnon. Woohoo! Okei, nyt me löydettiin vihdoin tää paikka, josta kaikki on voittanut noita banaaneja. Ja seuraavaksi on patuvuoro pelaa, joten nyt toivotaan, että banaani tulee kotiin. Voit vielä ottaa 4 palloa vaan. No juu, tai 40. Okei. Okay. Hyvä! 2 tippuu. Oliko sulla 1 pallo? Joo. Mä luulin, että sulla oli 3 palloa. Hei! 6 palloa olisi maksanut 10 puntaa. Olis voinut yrittää, että saisi ton banaanin messiin. No, missä sun pukki on? Mikä? Pukki. Sun raha... Sinä? Ei, kun missä meidän pukki on? Aa, mulla on rahanäyttäjä.
No niin, sit heittämään. Mä tiedän, että mä tulen ole ihan surkea tässä. Yritä, tikka. Hyvä, yksi. Hyvä. No niin, siis se on surprise. Ei, melkein. Oh fuck. Alku oli hyvä. Seuraavana pelinä meillä on Patricia Ström vuorossa kisaamassa elämän ja kuoleman otteesta. Täältä löytyy pehmoleluja, täältä löytyy pehmoeläimiä ja täytettyjä pehmoja. Aloitetaan. 7 pistettä, niin saa palkinnon. Ja 7 pistettä pitää saada. 5 pistettä. Jota? No niin, eli yli 7. Mä sain 7, lähdetään menee. Tyhjin käsin, mutta onneksi on juomaan. Okei. Okay. Seuraavan pelin ideana on hajottaa ton ukkelin hampaat. Ja nyt en puhu työntekijästä, vaan tosta pelistä. Yes. Do you want to be in the video? Is it okay? Hello. Hi, this big tray. Thank you. BBC News. Yes. Tomorrow coming? Yes. BBC News. Really important stuff in my channel. Life. Yes. Chocolate. Yes, Hammas. Oh. She did throw all the balls on the floor. Yes. 4 palloa jäljellä. Let's do it. Okay, 2 hammas sisällä. Ei nenää pitänyt laittaa sisään. 3 hammasta sisällä. Ah, balls are out. Losing. She's a loser. Like losing in life. No. Mä oon aika lailla kierretty jo kaikki pelit läpi. Edellään 1 palkinto vaan taskussa. Ja nyt me löydettiin vielä täältä 1 peli, jota me ei olla pelattu ainakin, eli tällainen chocolate coins. Suklaakolikoita heitellään ja hajukaan, mitä tässä tehdään. Ja... Se täytyy jäädä se kolikko lautasen päälle, niin sä saat palkinnon. Kokeillaanpas tämmöstä taktikkaa. Okei, saa nauraa. No. No niin, rakkaat ystävät, on illan viimeisen pelin aika ja me saastettiin paras viimeiseksi. Voitit eli... kävelee tuolla nalle, että kaudella me ei osattu mitä jatko. Eli peli, josta voittaa aina. Me ollaan voitettu jo 1 tonttuukko sieltä ja nyt mulla on isot toiveet siihen, että meillä lähtee vikana pääpalkintoon. Sieltä tuli voittokeppi käteen. Älä sitä ekaa ota. Enkö? Ota se, joo se, just se. Se on hyvä. You want a small one? Small one. Taas pieni palkinto. Can we choose? Sieltä tuli puhdas lumiukko. Ihanaa. Ja siinä, rakkaat ystävät, näette 200 euron arvoisen lumiukon, koska siinä on rahat, mitä me käytettiin ja tässä on kaikki, mitä me voitettiin. Tervetuloa tonttujen ihme maailmaan. Haluan sanoa moi moi. Näinhän siinä kävi myös tässä meidän toisessa pelivideossa, että kotiin tarttui jälleen kerran aika lailla tyhjää. Rahaa meni maltaita, mutta tällä kertaa me saatiin... Eikö saatiin me viimeksi 2? Saatiin 2 viimeksi, joo. Eli kyllä, saman verran eikä yhtään enempää, mutta... Te saatte enemmän, eli huomenna kello 14.00 taas Paton kanavalla uusi luukku. Ja kommentoikaa alas. Kyllä, kerran kun lyöt mua sillä. Ja kommentoikaa tosiaan alas, jos haluatte voittaa jommankumman näistä ihanista palkinnoista teidän omaksi joulupehmoksi. Nähdään huomenna. Moi moi!